Hei, anteeksi, mä oon myöhässä. Kehällä on hirveä ruuhka. Niin, siis tulin katsoa tuota printeriä. Hieno homma. Se tulostaa vaan tyhjiä sivuja, vaikka musta ei ole loppu. Niin jos sä voisit selvittää sen mahdollisimman nopeasti. Katsotaan, mitä tää on syönyt. Ole hyvä. Anssi. Ole hyvä, Anssi. Jussi. Oliko Jussi? Ei ilmeisesti. Mikäs on Jussin pulpetti? Onko kotona jotain huonosti? Sä voit kertoa mulle. Mä en halua, että äiti eroaa taas. Onko äiti sanonut niin? Väsyttääkö? Joo. Tekniikka juttu. Keskityt vaan tekemään vedot huolellisesti. Mitä sä teet? Mä sanon nukuttua. Rope, mitä me sitten tehdään, jos ne ei tuu tänne? Sitten me lähdetään hakemaan ne. Noniin, hyvin pelittää. Kiitos. Eipä mitään. Hyvät illanjatkot. Samoin.